Moi! Ja mä kuvaan tänään videon yhden vieraan kanssa. Voit tulla tänne. Eli täällä on mun iskä. Haluatko sanoa jotain? Hei hei kaikille. Ja me kuvataan tänään se sama haaste, minkä mä kuvasin mun äidin kanssa. Eli eiköhän mennä katsomaan videoa. Eli ekaksi mä arvon tästä nyt 3 petsoppia. Silmät kiinni. Vai? Joo. Ja nyt me kuvataan mun iskän kanssa se lyhäri teille. Odota, mä tuun kuvaan. Joo, täällä tullaan. Hämähäkki. Kuka sä oot? Mä oon tiikeri. Kukas sä oot? Karhu. Eikö sä nyt näe, että mä oon tiikeri? No, joo, mä niinku kysyn sun nimees. No en mä kerro nimeäni. Miksi sä niinku kerro Tuu nimees? tuonne jäätikölle. Mä kerron siellä. Mikä? Eihän mä mahdu tänne. Mun nalle. Sä koskit mun nalleen. No, Nyt totta mä kai. hakkaan sut. Äläs nyt viitsi, koska... Ei sitten, otat koske mun nalleen. Se on mun. Joo. Laita se tonne. Mä aina törmään kaikkea, koska mulla on tää pää on tällä tavalla vähän hassusti, koska mä en näe eteeni ollenkaan. Mä katson koko ajan vaan sivulle päin. Ja se aiheuttaa mulle isoja ongelmia. Siis mullakin on niin, eikä aiheuta mitään ongelmia. Ahaa, okei. Onko Mutta sulla silmät sitten takaraivossa? Ei, mutta kerrotko nyt sen nimesi? Mä oon Sami Tiikeri. Oi! Anteeksi, kun mun pää painaa niin paljon, että mä en edes pysy pystyssä. No joo, ei haittaa. Mut tunneeko tota hämähäkkiä, joka tuolla on? En oo koskaan nähnytkään. Mutta mennäänkö syömään tätä sushia? Susia? Mä oon kuullut, että täällä on liikkeellä susia. Ei, kun tätä. Ai, susia? Niin. Mä luulin, että syödään susia. Ei, minä on pahoja. No, ootko maistanut? Ei, mä tiedän. Ja nämäkö on hyviä? Maista. Maista itse ensin, mä nimittäin en ota heti. No älä nyt hakkaa niitä noin. Vähän nätimmin voi syödä. No niin, otan herran Väisty alas vähän, sen. tämä hyppää täältä alas. No, oi että suoraan ruokapöydälle. No niin, käytöstavat. Minä haen herran allukan. Tuolta näin. Ei kai se tuu syömään, muutenkin näyttää olevan aika vähän ruokaa. Kyllä hän tulee syömään. Hän on rakas pikku nallukani. Hei hämähäkki. Mitä? Tuletko syömään meidän kanssa? Ja ei. Toi on vähän ihmetyyppi. No se nyt näkee, sillä näyttää olevan ongelmia. Sillä on ainakin 6 jalkaa, vai 8. 8 hämähäkillä yleisesti on. Kyllä. Jos meillä on tää ongelma, me katsotaan sivulle päin, mutta toi hölmö katsoo koko ajan taivaalle. Se varmaan törmäilee kans tosi rajusti joka paikkaan. Tuukse? Mä oon tulossa. Niin, eli kiitos kun katsoitte videon. Painakaa tykkäysnappia, tilausnappia, kaikkia nappeja. Joo, rohkeasti vaan painaa nappia. Tää on ihan jäätävän hyvä pätkä. Tai no, ainakin pätkä. Eikä niin hävi hyväkään, mutta sori nyt 4 minuuttia meni ehkä aika turhaa aikaa sun elämästäsi. Koita pärjäällä. Joo, moikka!